Kuuletko äitini mua, koska kiittänyt onko sua? 9 kuuta mua kohdussa kannoit, suojelit ja elämän annoit. Kuulethan äitini mua, koska kiittänyt onko sua? Kehdossa keinutit pääni mulleen, suojelit ja aina saattelit tuleen. Vielä kiittää tahtoisin sua, mua kannait vaihtosentisit. Kasvan suureksi ja etsin oman tieni, mua kannait vaihtosentisit. Vielä lähden pois, kun etsin oma tieni. Sulta äitini lahjaksi sain elämän ja kuoleman lain. Vielä kannan sua niin kuin mua kannat, äitini, sä joka elämän annat. Vielä kannan sua niin kuin mua kannat, äitini, sä joka elämän annoit. Miten minua helpottaisi tieto, jota en voi koskaan saada? Että jonkin salaperäisen, erehtymättömän, biologisen lain mukaan olen ollut paras mahdollinen äiti juuri näille pojille, virheistäni huolimatta. Ei ole äitien vallassa. Ei ole äitien vallassa välttää miekkaa sielun lävitse. Miekkaa, johon on kirjoitettu, että tietävät, mitä tekevät he aikuiset. Lapset lapsia, eivät viattomia, mutta siivitetyt. En saa unta. Kuu, jossa on miehiä, paistaa huoneeseen. Sinne niitä hylkkyläisiä kyllä riittää. Saisko 10 000 Naija? Hän sanoi minulle bussipysäkillä kello 00:42. Tyhjät kadut ympärillämme huultuvina. Ensin minä pudistin päätäni, mutta sitten sanoin, ei rahasta, mutta jos imuroit ja tiskaat. Silloin hän vuorostaan kieltäytyi ja kääntyi alakuloisena mennäkseen pois. Tuli kotiin 3 kokouksesta, kaatui sänkyyn ja sanoi, oi, olen niin väsynyt. Sano minulle jotain hellää. Hänen väsymyksensä harautui,
niin kuin piikkilanka ruumiini lävitse. Mitä sanoisin sinulle niin hellää? Sano minulle, anoi suuri mies, kihara korvan juuressa kosteana, vaikka lintu pieni. Lintu pieni, minä sanoin monta kertaa. Lintu pieni, minä nauroin. Lintu pieni, minä itkin. Lintu pieni nukahti kuiskaukseen. Mukava olla minä. Miten voi olla ihmeellinen? Tai tulla siksi, joka on? Jos on aina, jo neuvolasta lähtien, ollut lapsi parka. Ja miten minusta voi olla mukava olla minä, kun on aina pitänyt olla parempi kuin sinä? Saada isona Peter, Nyman tai Frantzen ja kaksi kaunista lasta, jotka puhuvat syntyessään kirjakieltä, eivätkä ikinä liho. Aamen. Nukkumaan käydessä minä ajattelen. Huomenna minä lämmitän saunan ja pidän itseäni hyvänä. Kävelytän, uitan, pesen. Kutsun itseni iltateelle. Puhuttelen ystävällisesti ja kehun. Sinä pieni urhea nainen, minä luotan sinuun. Jos hän olisi kuka tahansa muu ihminen, minun olisi helpompi hänen kanssaan. Mutta hän on äitini. Hän on minun taustani. Meidät on maalattu samaan tauluun, samoihin kehyksiin. Lapseni, maailmalle minä sinut synnytin, että hymyilisit hymyn heidän ilmettömille kasvoilleen. Antaisit kukastasi tuoksun ja värin heidän arkeensa. Laulaisit hiljaisuutta heidän kiireeseensä. Nauraisit iloa heidän tyhjyytensä. Menisit heidän luokseen sateisena päivinä. Menisit, katson kun menet. Ja sylini ikävöi sinua. Mutta elämällä minä sinut synnytin. Elämää rakastamaan lapseni, en itselleni. Tukkiva maa. Maa kuohuu syreenien sinipunaisia terttuja. Pihlajan valkeata kukka härmää. Tervakkojen punaisia tähtisikermiä, sinisiä, keltaisia, valkeita kukkia lainehtivat niityt mielettöminä merinä. Ja tuoksua, ihanampaa kuin pyhä suitsutus, kuumaa ja värisevää ja hulluksi juovuttavaa pakanallista maan ihon tuoksua. Elää, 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 elää raivokkaasti elämän korkea hetki terälehdet äärimmilleen auenneina. Elää ihanasti kukkien, tuoksustansa auringosta houruen, huumaavasti, täyteläästi elää. Mitä siitä, että kuolema tulee? Mitä siitä, että monivärinen ihanuus varisee kuihtuneena maahan? Onhan kukittu kerta, on paistanut aurinko, taivaan suuri ja polttava rakkaus. Suoraan kukka sydämiin, olemusten värisevään pohjaan asti.